mitään kuullut, vaan tässä on nyt jotain tosi hämmentävää asiaa, tosi pelottavaa tietää. Olen kuullut, että on tyyppejä, ne myy sudareita Tanskaa ja Englantia. Ne kuljettaa, ne saa järkyttävät määrät rahaa. Mä en tiedä, miten mä voin elää tämän tiedon kanssa. Mistä sä oot kuullut? Mä en voi sanoa. Tän töiden kautta on kuullut. Mä en voi sanoa tarkemmin niistä. Mä pelkään oikeesti, mitä voi tapahtua. Älä kerro kellekään. No en todella. Älä siis pitkitellä vaan. Mä et vaan jatkaa.